sä nyt ihan halvaantuneena siellä seisot? Vieläkin oli ihan kiva. No niin. Mitenkäs omistajan mielestä tunnistitko koiras vai tuliko jotain? Ei ollut. No oikeastaan, jos jotain yllätyi, niin sitä, että se haukkui laukauksella noinkin monta kertaa. Mutta muuten ei kyllä mitään. Joo. Mielestäni oli ihan se sama koira, mitä kotona. No niin, katsotaan mitä me nähtiin siinä. Eli ensimmäisenä täällä on tää toimintakykyisen erikoiskokeet kelkka ja pimeä huone. Hän meni ihan hienosti. Kelkalla ottaa kontaktia ilman apuja ja pimeä oli tosi suoraviivainen ja nopea suoraan sinne sulluun. Ei se välittänyt niistä mistään kuormalavoista eikä muista siellä yhtään mitään. Ja sitten se ottaa kantaa terävyydessä ja puolustuksessa ja joka paikassa ihan kiitettävästi. Eli toimintakyky on +2 hyvä. Terävyys, kuinka se puolustaa itseänsä tuossa seinässä. Ensin siinä oli pikkasen semmoista ilmoitusluontoista asiaa sulle. Se vähän haukkui sinne sun perään, että täällä joku hullu heiluu, tuu takaisin. Mutta sitten se rupesi niin ihan oikeasti puolustamaan itteensä. Että se sävy muuttui ja sitten se jo teki hyökkäyksen mua kohti. Kesti sen tosi hyvin. Siinä ei ole mitään. Se on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalu. Samoin puolustushalu. Siinäkin se oli ensin vähän silleen häntä heilua ja ihmetteli, mutta oli ihan topakasti siinä sun eessä ja pyrki eteenpäin ja hyökkääjää kohti. Eikä sekin on +3 kohtuullinen hillitty. Ei kuitenkaan jää mitään kaunoja hyökkääjää kohtaan, kun hyökkäys loppuu. Taisteluhalu, kuinka se nauttii leukojen ja lihasten käytöstä. No siinä me saatiin jo ihan vetoakin aikaiseksi, mutta heti kun laskee irti, niin sitten sekin laskee irti. Että sille ei jää sitä semmoista, että mä sain. Se on +2 kohtuullinen. Mutta se käyttää sitä taisteluhalua täällä muuten ihan kivasti sitten. Kelkkaa vastaan ja hyökkääjiä vastaan ja muualla, että kyllä siellä sitä on. Sitten hermot. Ne rupeaa jo lähenteleen kakkosta, ei ihan yllä sinne, +1 jemmarauhaton. Pikkasen häiritsee tää, että silloin kun mitään ei tapahdu, niin silloin se vähän niin vuotaa yli. Mutta sitten kun tapahtuu jotain, niin sitten se nauttii siitä tekemisestä. Se on oikein tyypillistä käytössä. Joo. Et se, että se vielä kun se malttaisi silloin, että kun ei ole mitään aktiviteettia, niin tässä voidaan olla ihan rauhassa näin. Mutta se on se ainoa, mikä siinä pikkasen häiritsee noiden hermojen suhteen. Temperamentti, se käyttäytymisen vilkkausaste, se on +3 vilkas. No se kaikkein vähiten yllättää. Joo, mutta se ei mene vielä liikaa silleen, että kun jotain ruvetaan tekemään, niin se malttaa keskittyä. Että vaikka tuossa te tulitte alueelle, niin teidän mukana tuli porukkaa, mutta kun ruvettiin leikkiin, niin se antoi niiden olla siellä. Se ei hakenut tuttuja ei mitään. Se oli silloin mun kanssa leikittiin ja kun tulee hyökkäys, se on suoraan hyökkääjään tai kelkka tulee, niin se on suoraan kohdentaa sinne, että se ei hajota sitä vielä. Sitten kovuus, kuinka se muistaa näitä ikäviä asioita. Pysyy vielä +1 hieman pehmeän puolella. Sen verran se näyttää jo siltä, että se menee suoraan haalareiden yli, mutta sitten viime metreillä se täytyy vähän väistää. Mutta tynnyri oli sitten taas siinä. Se käytti varmaan sitä taisteluhalua enemmän hyväkseen. Se meni tutustumaan siihen, että se pehmeys ei ole tällä mikään ongelma. Että mieluummin melkein sitten se +1 hieman pehmeä. Se on koulutettavuuden kannalta pikkasen parempi. Luoksepäästävyydessä ei ollut mitään ongelmia, se on +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. No sitten nuo laukaukset. Siinä koira haukkuu jonkun verran parille ensimmäiselle laukaukselle. Tai sanotaan näin, että se komentaa taas sua. Että toi paukkuärtys on semmoinen, että se kohdentaa sen tavallaan siihen ampujaan, siihen ääneen, sitä ääntä kohti. Ja se on enemmän sitten semmoinen aggressiivisempi se haukku. Että tässä se reaktio tulee, sulle tulee vähän ilmoitusta, että hei täällä taas paukkuu, mutta sitäkään ei tule sitten enää kolmannella. Jolloin me katsotaan, että koira on kuitenkin +3, siis laukausvarma. Eli se ei pelkää niitä, se ei säpsi, se ei pyri pakoon, siinä ei ole mitään semmoista levottomuutta. Se kävelee ihan reippaasti eteenpäin vielä sen jälkeenkin ja sitten kolmas menee ihan periaatteessa laukauskokematon voisi olla sitten, mutta koska se ei ollut, meidän mielestä siinä ei ollut minkäännäköistä pelkoreaktiota. Kokemattomassakin on se, että se ensin pelästyy, mutta sitten tottuu. Ja tässä ei semmoista ollut. Miinuspisteitä me ei saatu mistään. Pluspisteitä kertyi kaikkiaan 189 kappaletta ja testi on hyväksytty. Kiitos. Kiitos. Hieno.
Ei muuta kuin actionia lisää, Joo, siitä kyllä. se tykkää. Sitä varmaan riittää.